Jutsimies, Aamupala Lankinen ja Jari Kuikamäen supotapaus. Pääministerin kanslian sekä valtiomme korkeimpien turvallisuuselinten toiminta kenties juuri nyt näyttää lähinnä palavalta klooniautolta. Mutta onko kaiken takana kuitenkin suurempi suunnitelma Suomen parhaaksi? Entä millainen kokemus on joutua syyttömänä perheineen supon ja valtionjohdon hampaisiin tämän päivän Suomessa? Minä olen Otto Juote ja studiossa kanssani tänään on juuri maineensa puhdistanut Jari Kuikamäki. Tämä on Viides valta. Tervetuloa mukaan. Varmaan semmoinen iso asia, mikä tuli eilen, oli tämä Liskin Iltalehden artikkeli, missä nimesi nyt sitten viimein puhdistettiin ja olet jälleen kunniallinen, nuhteeton ja hyvämaineinen Suomen kansalainen. Mitäs tämä eroaa siitä, kun sinua pidettiin vielä tuossa toisessa päivänä tämmöisenä shedinä kiinalaisagenttina, jonkinlaisena maanpetturina ja turvallisuusuhkana? No sanotaan näin, että jos näistä kahdesta pitää valita, niin kyllä mä tämän jälkimmäisen, niin ei se sitten ehkä kuitenkaan ole se oma suosikkini, että on tykännyt ja ehkä tuossa täytyy sanoa, että niin kuin eilen illalla tuossa kun luki niitä kaikkia kommentteja ja palautteita ja viestejä ja puheluita, niin sanotaan näin, että oli niin kuin pitkästä aikaa sellainen, voisiko sanoa sellainen normaali olo. Että ei ahdistanut eikä vituttanut eikä mitään, vaan että oli ihan sellainen niin kuin olisi tavallinen ilta kotona ja voi katsoa televisiota ja vähän niin kuin ikään kuin elämä olisi normaalia, jos näin voi sanoa. Millaista se niin kuin on, kun henkilöstö tulee tietyllä tavalla niin kuin valtion vihollinen? Siis niitähän ei varmaan Suomessa ihan hirveän monta ole. Tulee lähinnä joku rusi ehkä mieleen. Varmaan taistolaisvuosina on tehty kaikenlaista, niin kuin, mutta niin kuin viime aikoina. Eli tavallaan, että sut, ikään kuin susta luodaan sellainen vaikutelma, että sä oot jotenkin epäluotettava ja sitten kieltäydytään korjaamasta sitä asiantilaa, vaikka siis ollaan hyvin tietoisia siitä, mikä se todellisuudessa on. Ja vielä senkin jälkeen, kun olet antanut yksilitteisesti niin suostumuksesi siihen että, ja myös toivomuksesi, että voisitteko please kertoa, että mistä on kyse, että te tuhoatte mun toimeentulourani ja maineen. Ja se ei ole varmaan ihan hirveän helppoa ollut sun perheellekään. Joo, täytyy sanoa kyllä, että se kokemus on sellainen, että kyllähän mä niin kuin olen elämässäni ollut monenkinlaisissa tilanteissa ihan autokolareissa ja maanjäristyksissä monikossa molemmat ja monennäköisissä tiukoissakin paikoissa ollut, mutta täytyy sanoa, että mikään ei valmistanut tähän kokemukseen ja tosiaan niin mainitsit tuossa Alpon, mä Alponkin tunnen ja juttelin myös hänen kanssaan tässä joku aika sitten ja se on kyllä tosiaan niin, että nämä on varmaan sellaisia asioita, joihin on sillä tavalla niin kuin hankala samastua tai hankala ymmärtää tai hankala tietää, mitä se on, että onhan mäkin nyt jotain Solzhenitsynia lukenut ja mutta se on eri asia lukea se kirjasta kuin sitten
sitten niin kuin joutua siihen, että joutua siihen tilanteeseen, että se on vähän, että sä oot niin kuin joku tällainen rotta häkissä, jota vaan tökitään jollain sähköiskuilla ja sä et voi tehdä mitään. Ja se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja tosi, ehkä se pahin aspekti tosiaan on siinä se, että sit kun se vielä tässä tapauksessa, että se kohdistuu myös mun perheeseen ja että siinä tulee sellainen hyvin jotenkin sellainen voimaton olo, myös sellainen niin kuin raivo siitä, ja että ei voi tehdä sille mitään, että niin siinä mielessä tuo artikkeli, jonka Jarno Liski eilen julkaisi, niin se merkitsi tosi paljon, ja siis toimittaja ei pidä liikaa kehua eikä kiitellä, kun he alkaa käydä epäileväksi siitä, mutta että tässä tilanteessa niin mun pitää kyllä sanoa kiitokseni Jarnolle, ja on ollut muitakin, jotka tätä on jaksaneet kaivaa siitä huolimatta, että valtioneuvoston kanslia, meidän valtion ylin johto, suojelupoliisi. Monet... Tervetuloa muuten linjoille. He varmasti on on myös tässä kuulijoina, voi olla, että ovat olleet muutenkin kuulijoina tässä elämässäni viime aikoina, en tiedä, että he eivät, sanotaan näin, että he niin kuin vaikuttaa siltä, että he yritti tässä tällaista. Niin jos mennään ihan, niin kuin, lähdetään, kerro ihan omi sanaa, että mistä tässä niin kuin oikeastaan on kysymys, mitä on tapahtunut, mitä sulle on tavallaan yritetty tehdä? No sanotaan näin, että silloin kun tämä tuli julkisuuteen, ja sehän oli tuossa, voidaan aloittaa vielä sieltä vähän myöhemmin, niin kuin sieltä ehkä jostain kesäkuun alusta, mutta jos nyt mainitsen ensin tämän, eli tuossa viime kuun lopullahan oli siis tämä uutinen breikkas, ensi Iltalehti, ja sieltä sitten käytännössä kaikkiin kotimaisiin medioihin, sieltä ulkomaisiin medioihin, lähinnä Aasiaan. Niin ja tämähän on siis ilmeisesti ollut yksi niin kuin luetuimpia uutisia kiinalaisessa maailmassa. Joo, Helsingin Sanomat katsoi just tarpeelliseksi sit julkaista tällaisen erillisen analyysin nimenomaan siitä, että miten mitkä uutiset Suomesta eivät näy Kiinassa. Oma nimi ja naama on siellä kymmenissä julkaisuissa. Mutta siitä se niin kuin tuli julkisuuteen siitä Iltalehden jutusta, josta nyt on kohta kuukausi kulunut, mutta tämä koko saagahan nyt on tosiaan ollut jostain sieltä niin kuin kesä-heinäkuusta käynnissä, että mä nyt olen ollut, sanotaan nyt 3 kuukautta tässä suporumbassa. Ja kaikkihan tosiaan, siinä Iltalehden jutussa mä kerroinkin sen, mutta otetaan nyt silleen nopeasti, eli että kyse oli siitä, että mä olin siis aikaisemmin Alfa TV:llä tuottajana, juontajana, toimittajana aina siihen kanavan päättymiseen asti viime vuoden lopulla, ja sit mä oon tehnyt kirjaprojektia tässä kevään, olin jo hyvin iloisesti kaikesta tästä päivän politiikasta ja uutisvirrasta ulkona, ja sitten tosiaan tuli tiedustelu. Niin tässä vaiheessa varmaan siis ihan hyvä muistuttaa kuuntelijoille, että mehän tunnetaan siis aika tosi pitkältä ajalta. Muistaakseni me ollaan Valtsikasta varmaan tutustunut 15 vuotta. 2007, joo. Sitä luokkaa. Ja meillä on aika paljon ehkä meidän koulutustaustan ja niin kuin muidenkin taustojen kautta niin yhteisiä tuttavuuksia. Ja se, mitä tapahtui, mikä varmaan on ehkä näiden tapahtumien semmoinen tietynlainen niin kuin, alkusysäys, on se, että sain itse tekstiviestin 5.6., missä tiedusteltiin sitä, että olisinko kiinnostunut hakemaan perussuomalaisten erityisavustajaksi, ja samassa viestissä myös sitten tiedusteltiin, että mahdottakohan itse olla kiinnostunut. No, ammatillani oli se, että nyt tällä kertaa ei ole mahdollista, mutta tietysti sen
iloisena ja niin kuin välitin sinulle, että tämmöinenkin mahdollisuus on, että jos kiinnostaa. Ja siinä tilanteessa en toki tiennyt, että mihin tämä johtaa, ja tota, jos olisin tiennyt, ei, niin varmasti, en olisi sitä sinulle välittänyt koskaan. Eli se oli sitä aikaa, kun hallitusta oltiin, Orpon hallitusta oltiin muodostamassa, siinä oli vielä nämä hallitusneuvotteluiden loppuviikot siinä sitten käynnissä, ja tosiaan niin mä sitten olin sinne yhteydessä, ja oli työhaastattelu siinä PSN puoluetoimistolla siinä kesäkuun loppupuolella, ja siitä sitten niin kuin, että paikka on minun, ja sovittiin se juttu, ja että aloitan mahdollisimman pian. Ja oliko se, että sä olit ihan siis sopinut sen, kenen kanssa sä olit sopinut siitä? Valtiovarainministeri Riikka Purran ja valtiosihteeri Riikka Slunga-Poutsalon kanssa. Ja siitä sitten heti seuraavalla viikolla mä olin sitten jo tuolla Säätytalolla ja Königstedissä sitten valtiosihteereiden ja... Eli sä oot vähän niin kuin aloittanut työt jo silloin kesällä, no, ennen kuin ne, tai siis ruvennut ikään kuin ajamaan itse sisään jo siihen kohtaan alkavaa olennaista. Joo, näin. Ja sitten tosiaan siinä oli se, siinä on nyt paperitöitä tietenkin siinä tota nimitysprosessissa, ja näistä yksi on tämä turvallisuusselvitys, mikä tehdään kaikille erityisavustajille, valtiosihteereille, eli mun tapauksessa perusmuotoinen suojelupoliisin turvallisuusselvitys ulkomaan sidonnaisuuksiin. Ja siitä mä laitoin paperit sitten sinne sisään, ja ne menee sitten sieltä valtioneuvoston kanslian kautta sitten Supoon, ja sitten siitä meni joku sellainen viikko, ja sitten mä sain suojelupoliisista haastattelukutsun siihen sitten heinäkuun lopulle, eli että pitää tulla haastatteluun, ei sanottu aihetta tai syytä, mutta että se liittyy tähän. Mutta tässä voisi niinku ajatella tietyllä tavalla ehkä ihan normaaliakin. Se on jotakin, sanotaan, että se ei ole epänormaalia, että se ei ole mitenkään ihmeellistä. Että siis perusmuotoisissahan ei ole automaattisesti haastattelua, laajoissa on, mutta perusmuotoisissakin nyt sitten jollakin kynnyksellä ja ehkä erityisesti, kun puhutaan tämän tyyppisestä tehtävästä, että puhutaan nimenomaan ylimmän valtionjohdon tehtävistä, niin sitten varmaan vielä aika paljon niin kuin herkemmällä kynnyksellä sitten. Vaikea sana voi olla, että sehän on voinut, niin kuin, ne ohjeistukset on voinut jotenkin muuttua tai tarkentua tai vastaavaa. Mä oon itse ollut myös siis toiminut VNK:ssa erityisavustajana. Mulla on myös siis, mä oon oleskellut pitkiä aikoja ulkomailla, Belgiassa joku 4 vuotta ja Lontoossa vuoden ja varmasti on kaikenlaisia yhteyksiä, mutta silloin ei tällaista haastattelua, ainakaan minun kohdallani järjestetty. Joo, yksi taho, mä nyt en sano nimeä, mutta sano, että se mistä Supo on kiinnostunut ainoastaan on Venäjä, Iran ja Kiina. Ja tästä tullaankin sitten ehkä luontevalla aasinsillalla sitten tähän omaan tapaukseen, voisiko sanoa. Mutta siis mut on niinku tavallaan, kun mua häiritsee se, että onko sulla oikeasti niinku Kiinan yhteyksiä. Sulla on siis sulla on avopuoliso, joka on Suomen kansalainen. Et onko sulla, tunnet sä läheisesti ketään kiinalaista? En. Eli tosiaan se niinku jos pitää hakea, niin joo, avopuolisoni vanhemmat asuvat Kiinassa, ovat kiinalaisia, ja silloin kun siinä vaiheessa, kun mä menin siihen Supon haastatteluun, niin mä olin viimeksi nähnyt heidät vuonna 2017. Elikkä, että jos ajatellaan nyt sitä ulkomaan sidonnaisuuksien määritelmää sieltä, että miten sitä arvioidaan, arviointikriteereitä ja tämän tyyppisiä, niin sanotaan, että nyt ollaan aika kaukaa haetun ulkomaan sidonnaisuusyhteyden kanssa tekemisissä. Joo, ja itsekin ehkä niin kuin se, mikä on hämmentänyt aika paljon, on se, että koska
olen luonnollisesti yrittänyt löytää sellaisia ikään kuin sopivia vertailukohtia tähän sinun tapaukseesi. Ja silloin kun minä olin Sipilän hallituksen aikana erityisavustaja, niin minulla muun muassa oli kollega erityisavustaja, jonka avopuoliso oli kommunistisesta, oli syntynyt kommunistisessa aasialaisessa maassa, yeah, ja jolla oli sukulaisia tässä maassa. Ja ainakaan silloin se ei johtanut minkäänlaiseen turvallisuusluokituksen alentamiseen tai uudelleen arviointiin. No toihan ei ole edes vielä yhtä paha kuin tämä Jutsemiehen tapaus. Niin, Jutsemies on sitten niin kuin, mun mielestä se on jotenkin niin absurdi, että se on niin kuin esimerkkinä, vaikka se on totta, niin se tuntuu jotenkin epäuskottavalta. Ja tämä on vähän niin kuin tällainen palava klooniauto jo enemmän sitten se niin kuin metafora, jota tässä nyt niin, että paetaan tähän. Että meillä on siis ollut tämmöinen henkilö, kutsutaan häntä nyt Jutsemieheksi, joka on ollut tämmöinen Pohjois-Korea-aktiivi, joka on siis toki Kiinan niin kuin läheisin liittolainen ydinasevalta, diktatuuri. Varmaan ovat tehneet suurin piirtein kaikki mahdolliset ihmisoikeusloukkaukset, mitä nyt on laitettu minkään lakikirjan väliin koskaan. Ja hän on ihan siis iloisesti toiminut sekä Sipilän hallituksen aikana että Marinin hallituksen aikana vuosina 2018-2022 valtioneuvoston niin kuin alaisuudessa ministerin erityisavustajana. Hän on avustanut valtiovarainministeriä vähän siinä välissä eduskunnassa. Ja ilmeisesti tämä on myös mennyt niin kuin täysin. Ja sitten elinkeinoministeri Lintilä, eikö näin? Ja, joo, kyllä. Ja siis hänhän on sitten läpäissyt nämä kaikki samat. Että hänellä on ilmeisesti suojelupoliisi on katsonut, käynyt turvallisuusselvityksen läpi ja tehnyt riskianalyysit ja katsonut sitten, että juuri tämä henkilö niin turvatiloihin ja turvaluokiteltuun Suomen kansallisen turvallisuuden kannalta olennaisen materiaalin, niin että juuri tämä henkilö. Right this way, sir, että tänne vaan. Lähinnä mä, niin kuin, mietin sitä, että miten niin kuin sitä sitten arvioidaan. Ainahan voi keksiä periaatteessa niin kuin, vaikka millaisia uhkakuvia ja skenaarioita, ja jos ne esittää ikään kuin yksittäisenä, niin ne periaatteessa kuulostaa mahdollisilta. Mutta on niin kuin vaikea suhteuttaa tätä sun tapausta. Tavallaan se, että miten siellä niin kuin VNK on ikään kuin kokonaisharkinnassa, valtioneuvoston tämä joukko ihmisiä, jotka kokonaisharkitsivat tätä sinunkin niin kuin tapausta. Muun muassa Ahti Kurvinen nyt ainakin on siinä turvasta, ja voidaan, ne muutkin nimet voidaan käydä läpi, mutta niin, joo, tämä on hyvä kysymys, tämä heidän kokonaisarviointinsa ja se, että missä määrin se on vaan tällainen täys bullshit-termi, jonka he ovat vain keksineet, että sitä ei itse asiassa ole missään säännöksissä. Niin, että heillähän laissa ei tietenkään ole niin kuin mitään muuta tietoa käytettävissään siis lain mukaan kuin se, mitä lukee siinä suojelupoliisin lausunnossa. Eli siinähän on voinut lukea vaikka mitä, mutta jos sitten taas VNK:n kokonaisharkintatiimi on päätynyt siihen lopputulokseen, että tämä Jutsemies ehdottomasti pitää nyt saada tänne meidän turvaluokiteltuihin materiaaleihin ja tiloihin, koska hän on niin kova tekijä, niin sehän voi myös olla täysin VNK:n päätös. Että tässä on mun mielestä vielä tässä kohtaa niin kuin hyvinkin itse asiassa epäselvää, että onko tässä nyt niin kuin supolla varsinaisesti ollut edes kovin isoa roolia. Joo, se on hyvä kysymys, että mikä se supon rooli tässä oikeastaan on ollut, että varmaan silloin elokuun lopulla, kun ne uutiset breikkasi, niin tavallaan, että varmaan puolet jengistä luki just otsikon ja otsikossa luki supo, ja sitten siitä ehkä syntyi sellainen Ja suojelupoliisihan ei edes päätä niin kuin kenenkään niin kuin palkkaamista, hän ei edes käsittääkseen suosittele sitä, että alkaa palkata tätä henkilöä. Lain mukaan he ei saisi tehdä niin, että tavallaan, että he ei voi tehdä arviota henkilön luotettavuudesta, eivätkä he saa tehdä suosituksia. Eli tavallaan, että jos he on tehneet jompaa kumpaa, niin silloin he on rikkoneet lakia. Ja tietenkin niin kuin itse haluaisin luottaa suomalaiseen viranomaiseen. Mä mietin sitä, että olisiko tässä voinut käydä niin, että Kurvisella on vaikka niin kuin mennyt vain nämä koreat sekaisin. Koska tässä on niin kuin, se, mitä mä koko ajan miettinyt, on se, että jos niin kuin,
VNK on se paikka, jossa tehdään kokonaisharkintaa. Mm. Ja sitten sinne viedään jonnekin niin kuin HR:n niin kuin Sirpalle nyt tämä löydös. Ritvalle, anteeksi. Ja he rupeaa sitten siellä niin kuin kovasti kokonaisharkitsemaan. Et varmasti siellä kuluu paljon juhlamokkaa ja amikan pullaa ja pidetään niin kuin flappitaululla ja PowerPointti laulaa. Mutta tässä on se ongelma, että millaiset edellytykset tällaisella tiimillä on ylipäätään arvioida Kiina-riskejä. Et tästähän niinku sun tapauksesta väistämättä niinku voi vetää vaan sen johtopäätöksen, että kukaan semmoinen henkilö, joka on joskus tuntenut läheisesti kiinalaisen, niin ei voi koskaan olla töissä VNK:ssa. Ja jos taas mietitään sitä, että mitä edellyttää se, että henkilö esimerkiksi on asiantuntija, vaikka siitä, että miten Kiinan ulkoasiainhallinto, tiedusteluorgaanit, valtio, yhteiskunta ehkä laajemmin ja kulttuuri toimii, niin tällaisen tietomäärän niin kuin omaksuminen on aika hankalaa ja kielen omaksuminen lähestulkoon mahdotonta ilman, että sulla on joku läheinen kiinalainen kontakti. Eli mun mielestä niin kuin tämmöinen first principles niin kuin, lähestymistapa, niin mun mielestä näyttäisi viittaamaan siihen, että heillä ei voi olla mitään asiantuntemusta tehdä tätä sun uhka-arvioita, koska heillä ei voi olla töissä ketään sellaista henkilöä, joka oikeasti tietäisi sitä että mistä hän päättää, että mitä hän harkitsee. Mm. Niin, no siis sanotaan, että kyllähän se on niin, että jos on tällainen testi, jonka vaikka tällainen jutsemies läpäisee ja jota mä itse en läpäise, niin kyllähän siinä hieman herää kysymys, että tavallaan, että jos tämä oli vastaus, niin mikä oli kysymys, että mikä tässä se varsinainen testi sitten oikeastaan oli, mutta jos vielä, niin, mennäänkö vielä takaisin siihen, että mitä sitten tapahtui heinäkuussa? Joo, mietin, että pitäisi varmaan puhua siitä Supan niin haastattelusta. Millainen se tilanne on? Siis se on Ratakadulla, tai vielä on ne kuudet tilat valmistuu. Ne oli väistötiloissa, en sano missä, mutta Ratakatuhan on suljettu. Joo. Nyt tämä legendaarinen Ratakadun päämaja. Ne oli väistötiloissa ja ei siinä siis sellainen, ei mitenkään silmiinpistävä paikka ja siitä sitten haastatteluun ei saa olla mitään elektronisia laitteita, puhelimia tai muutakaan mukana. Kävellään sellaisen, siitä mennään, tietenkin siinä on tällaiset turvatarkastukset ja muut ja siitä sitten haastatteluhuoneeseen, sellainen steriili huone, kaksi henkilöä haastattelee, tai toinen haastattelee, toinen on kirjuri, sitten siinä on nauhuri, nauhoittaa ja sitten se vaan alkaa. Se on mielenkiintoista mennä haastatteluun, kun sä et tiedä, että mistä sua haastatellaan ja aiheena on sun koko elämä. Ja sä tavallaan, niin kuin, nyt mä tavallaan niin kuin ymmärrän jo enemmän sitä kontekstia, että jos ajatellaan sitä niin kuin syytä, joka nyt, jos se siis on se syy, mikä tuossa Liskin artikkelissakin mainittiin, niin tavallaan, että mähän olin jo niin kuin hävinnyt sen pelin jo niin kuin kävellessäni sisään, että ei sillä ollut mitään väliä, mitä mä vastasin siinä haastattelussa, vaan tavallaan mähän menin vaan sinne tavallaan antamaan heille sen, minkä he halusivatkin, eli että he voivat vaan sitten kirjata kaiken keksittävissä olevan yhteyden avopuolisostani ja hänen yhteydestä entiseen kotimaahansa. Mutta siis se haastattelukokemus, niin siinä sitä alettiin kyselemään. Siinä kyseltiin ensin perheen ulkomaan suhteita ja ne ekat kysymykset oli sellaista ilmeistä bullshittia tavallaan niin kuin se ehkä sen peittämiseksi, että mitä he oikeasti halusi kysyä, että siinä kysellään jotain, että onko mun isällä ulkomaan yhteyksiä ja äidillä ulkomaan yhteyksiä ja tämän tyyppistä. Mutta eikö tämmöisen kyselyn tarkoituksena on myös häivyttää sitä, että jos niin kuin haastattelu on strukturoitu ikään kuin tuottamaan tietty lopputulos, joo, niin silloinhan
ikään kuin lainopillisista syistä, niin ei voida kysyä vaan spesifisti tiettyjä asioita, koska silloin se olisi juuri sitä, mitä se oikeastikin on. Eli kaikki tässä viittaa siihen, että kaikki mahdollinen on tehty sen eteen, että tavallaan kyse ei ole mistään kansallisesta turvallisuudesta, vaan kaikki mahdollinen on tehty sen eteen, että haastateltavan oikeusturva maksimaalisesti poistetaan. Eli nimenomaan se, että hän ei voi tietää, että esimerkiksi että se syy, minkä takia hän on siinä, niin on tosiasiallisesti vaikkapa etnistä profilointia. Eli siinä pitää kysyä sitten jotain tällaisia muiden perheenjäsenien ulkomaan yhteyksiä ja muuta sen sorttista, että se niin kuin häivytetään. Yksi, mikä mun mielestä on niin kuin kiinnostava kysymys, on se, että uskotko, että Supo tarkisti ne tiedot, mitä sinä Supolle annoit? Mä oikeastaan jopa tiedän, että ei sattuneista syistä. Eli tässäkin on hauska. Voidaan ehkä siis mainita nyt vielä niille kuulijoille, jotka ei tiedä sitä, eli että mikä se Supon kirjallisen ilmoituksen sisältö oli omalta osalta, niin sitten lopulta haastattelun jälkeen, mikä sitten sieltä lähti työnantajalle, eli VNK:lle, eli siinä siis vaan käytännössä todettiin, että avopuolisoni on Suomen kansalainen, on ollut Kiinan kansalainen, hänen vanhempansa asuvat Kiinassa, milloin hän on viimeksi käynyt Kiinassa, milloin vanhemmat ovat viimeksi käyneet Suomessa ja että mä en ole koskaan käynyt Kiinassa. Niin kuin tämän tyyppinen oli se sisältö siinä ja näistä on sitten niin kuin vaan hauskoja kaikkia internet-teorioita olemassa, että no mikä tämä hänen puolisoni vaikka Kiinan matka, että mikä tämä nyt oli, kun Supo näki tämän niin merkityksellisenä, että kyllä Supo tietää, mikä se matka oli ja tämän tyyppisiä. Ja ikävä kyllä tässäkin tämä niin kuin tyylilaji on enemmän tällainen niin kuin musta komedia tai satiiri, että tämä on enemmän niin kuin Graham Greenin Miehemme Havannassa kuin joku John le Carre romaani noin tyylilajiltaan. Eli sanotaan näin, että siinä on siinä kirjallisessa ilmoituksessa sellaisia tietoja, josta jo mäkin tiedän sen, että suojelupoliisi ei ole edes tarkistanut niitä tietoja. Eli tämä on aika merkittävä juttu, koska sehän tarkoittaa sitä, että sillä haastattelullahan ei ollut oikeastaan mitään vaikutusta siihen lopputulokseen, vai se oli tiedossa? Se lopputulos oli jo päätetty jo aivan ilmeisesti niin kuin sen osalta, että mitä he siinä haastattelussa. Kyllähän he varmaan, jos olisi saaneet jotain muutakin raskauttavaa muuta kuin, että puolisoni on maahanmuuttajataustainen, että jos muita rikoksiakin olisi löytynyt, niin se olisi tietenkin ollut kiva, ja niitäkin kyllä yritettiin löytää, mutta että ihan sitten siinä... Se on varmasti hankalaa, kun sä oot niin jotenkin pirun puhtoinen ja lainkuulijainen. Että se, niin, mutta se voi olla jopa epäilyttävää tavallaan se, että jos on sellainen niin kuin todella epäilyttävän puhdas rekordi, niin se oikeastaan herättää sen kysymyksen, että minkälaisen operaattorin kanssa me ollaan tekemisissä tässä, että rikosrekisterit on niin kuin tyhjiä ja ei löydy peliongelmaa eikä huumeongelmaa eikä niin mitä ei näytä löytyvä. Ei kisahallin spudussa koskaan niin kuin käynyt nukkumassa humalaansa pois. Joo. Mutta siis tämän tyyppisiä sellaisia peruskompromaat kysymyksiä, että uhkapelaanko ja alkoholin käyttöä ja niin kuin tämän tyyppisiä siinä sitten kans kyseltiin ja kyseltiin sitten vähän muutakin toimittajataustasta, niin mitkä oli ehkä ihan mielenkiintoisia kysymyksiä nekin, että se oli vähän sellainen... Tuliko tämä sun kirjaprojekti, mitä käy esiin tässä Supa-haastattelussa? Niin, tämä mun, että mä kirjoitan kirjaa koronaviruksen alkuperästä. He kysy multa, että mä sanoin, että mulla on tässä ollut nyt keväällä toinen kirjoitusprojekti päällä ja sitten mä kysyin, että onko tässä joku tämmöinen ulkomaan yhteys tai joku muu vastaava ja mä sanoin, että joo tavallaan, joo. Mutta ei sen kummemmin, että en tiedä, että oliko tämä niin kuin heitä kiinnostava seikka. Ja sitten...
haastattelu päättyi, sä menit siitä, en tiedä menitkö kotiin vai mihin? Joo, siis oli sellainen reilun tunnin haastattelu, ei siinä mitään, se oli maanantaipäivä ja sitten ajattelin, että eihän tuossa ollut mitään, että no jotain he nyt halusi kysyä, että niin kuin sanotaan siitäkin kysymysten painotuksesta nyt saattoi päätellä, että niin kuin Kiina heitä nyt kiinnosti. En ihan tiennyt, niin kuin, että miksi, mutta ajattelin, että onko tämä nyt sitten tällaista niin kuin virkaintoisuutta vai mitä, että ei mulla siitä jäänyt mitään semmoista niin kuin sen ihmeellisempää vaikutelmaa. Siitä kului 2 päivää ja mä saan puhelinsoiton, että nyt sitten mut on kutsuttu tällaisen niin kuin kirjallisen ilmoituksen tällaiseen tarkistamistilaisuuteen. Ja siinä vaiheessa mä kyllä ihmettelin, että mitähän ihmettä, koska jos se, että en mä ymmärrä, että mitä kirjallista ilmoitusta musta pystyy tekemään. Ja se vaikutti niin kuin todella jo niin kuin oudolta, koska mä tiedän, että niin kuin tyypillisesti, jos puhutaan kirjallisista ilmoituksista, jotka supo haluaa lähettää työnantajalle, niin siinä niin kuin puhutaan tyypillisesti niin kuin jostakin vakavista rikoksista, jos sulla on yhteys johonkin moottoripyöräjengiin, tai jostain sellaisesta niin kuin aivan poikkeuksellisesta. Ja niin kuin mä niin kuin mietin, että mikä ihme tämä voi olla. Ja sitten sovin siihen kun tietenkin, että menen sinne sitten seuraavana päivänä. Menin ja sitten näin nämä löydökset siellä. Ja se oli jo sitten sellainen, voisiko sanoa, tunnelmaltaan aika paljon niin kuin oudompi ja painostavampi tilaisuus kuin tämä ensimmäinen. Eli tosiaan mä luin ne mitä siinä oli, löydöksiä, ja sitten mä vähän niin kuin ihmettelin, tai oli vähän sellainen ihmettynyt olo, että ei niinkään siitä, että onko nämä nyt oikein nämä löydökset, vaan se, että miksi nämä löydökset on tässä, että miksi teidän on niin tärkeää ilmoittaa mun työnantajalle esimerkiksi, että miksi milloin mun avopuoliso on viimeksi nähnyt omat vanhempansa. Niin, eikö tässä ole vielä se, että hän oli mun mielestä ainoa, mikä mun mielestä oli siis mahdollisesti epäilyttävää, on se, että hän on pystynyt näkemään heitä aika harvoin. Joo, siis nimenomaan se, että jos ajatellaan sitä tosiaan, että siitäkin on niin monta vuotta, jopa se, että hän on nähnyt omaa perhettään, että tavallaan se, että eihän hänellä voisi olla Kiinaan mitenkään vähäisemmät suhteet, että tavallaan jos se kriteeri on tuollainen, niin käytännössähän se menee siihen, että käytännössä maailman jokainen etnisesti kiinalainen, huolimatta kansallisuudestaan, huolimatta yhtään mistään, niin jäisi, ja jopa niin kuin toisen polven maahanmuuttajat, niin he jäisi tuollaisessa seulassa ns. Kiinni. Niin, eikö periaatteessa myös, jos te joskus saisitte vaikka lapsia, niin hekään ei voisi koskaan työskennellä? Joo, ei, he ei varmaan voisi olla VNK:ssa edes siivoojina, että koska sittenhän heilläkin olisi se tietenkin se sukulaissuhde mutta, Kiinaan. Mutta nämä niin kuin jutsemiehet on ihan... Joo, okay. Että jos on jotain tämmöistä Pohjois-Korean asiamiestä tai muuta, niin tervetuloa. Tämä on siis ilmeisesti Ahti Kurvisen ja näiden meidän muiden turvallisuusasiantuntijoiden näkemys. Itsekin vähän googlailin tuossa VNK on sinänsä tuttu, että se on ollut siellä itsekin töissä, että ainakin muutama venäläinen sukunimi näyttäisi löytyvän henkilöstöstä. Voisi ajatella, että henkilö, jolla on venäläinen sukunimi, niin hänelle varmaan löytyy jotain sukulaisia myös Venäjältä. En nyt lähtenyt niin tarkkaan sitä katsomaan, mutta ehkä se tavallaan ydin pointti tai hämmennykseni lähde on tässä sellainen niin kuin aivan käsittämätön epäjohdonmukaisuus, mikä minusta ei voi mitenkään selittyä ikään kuin sillä uhkakuvalla tai löydöksellä. Ja itse asiassa silloin, kun me tästä joskus puhuimme, niin oma oletukseni oli se, että tämä löydös ikään kuin otetaan huomioon sellaista tilannetta varten, että jos esimerkiksi tulisi joku uhkaava tilanne, olisi tietoinen tavallaan siitä, että ketä kontaktoit, miten toimitaan, tai pitääkö noudattaa erityistä varovaisuutta joissain tietyissä
tilanteessa, vaikka välttää matkustamista esimerkiksi johonkin tiettyyn maahan. Että oli niin kuin oikeastaan aika älykällä lyöty, kun sitten kuulin tämän lopputuloksen ja sen että mihin tätä tietoa sitten valittiin käyttää. Mm. Ja mehän ei ihan sitä varsinaista lopputulostahan me ei vieläkään tiedetä, että sehän tässä tavallaan tämä tarina käy yhä niin kuin oudommaksi ja oudommaksi sitten, kun sitten. Eli tosiaan mä laitoin siihen supon, että siinähän on sellainen tavallaan, että sä saat tehdä oman huomautuksesi siihen kirjalliseen löydökseen. Tämän pitäisi olla joku oikeusturvakeino mukamas, mutta siis tietenkin tilannehan oli se, että mä oon niinku huoneessa, jossa mulla ei ole elektronisia laitteita, mulla ei ole mun lainopillista avustajaa mukana, mulla ei kerrota, vaikka mä jopa kysyn, että niinku miksi tämä löydös on tässä tai miten se voi vaikuttaa. Mulla ei myöskään kerrota sitä, että esimerkiksi tämä tulee olemaan viimeinen vaihe tässä prosessissa, jolla mä ylipäänsä voin tehdä minkään huomautuksen tai valituksen. Eli toisin sanoen, että tämä oli se niin kuin mun viimeinen hetki jotenkin olla itse kuultavana, mutta kuten sanoin, niin tämä siis prosessi on niin selvästi suunniteltu nimenomaan siihen, että kaikki oikeusturva poistetaan. Ja korjaa, muistaaks mä oikein, että eikö se ole vielä nimenomaan niin, että supavirkailija niin kuin sanoi sulle tästä löydöksestä, että tämä ei ole mikään sellainen asia, minkä takia kannattaa menettää yöuniaan? Kyllä. Joo, juuri näin, että tämä on ihan, että tämä on aika tavallista ja aika normaalia ja he sitten myös arveli, että tästä tulee sitten tämmöinen nopea, niin kuin nopeasti menee sitten varmaan ehkä jo sitten se, niin kuin seuraavana päivänä tai sitten parin päivän päästä, että se on sitten varmaan niin kuin läpi. Eli, ja näin. Ja eikö tästäkin voisi tehdä tietynlaisia, niin kuin, jos spekuloidaan, koska mä aina suunnattavasti niin kuin saan päänsärkyä nenävenä vuoteen, se kun sanoo, että ei saa spekuloida, koska se on mun mielestä sama kuin, että ei saa ajatella. Eli tavallaan se, että supavirkailija sanoo, että tästä ei kannata menettää yöuniaan, niin mun mielestä se voisi viitata esimerkiksi siihen, että siitä aidosti ei kannata menettää yöuniaan, että jos tämmöisiä löydöksiä tulee, niin on standarditapa, jonka kautta yleensä toimitaan tällaisissa tapauksissa. Jep. Ja sitten se niinku tavallaan fuck up ja se koko niinku palava klooniauto niin on itse asiassa siellä VNK:n päädyssä. Eli tavallaan tämä niinku kaossekoilu selittyisi niinku siellä VNK:n toiminnalla. Toinen ehkä ilmeisempi on se, että kenties, se olisi tietysti laitonta, mutta jos spekuloidaan, niin ehkä VNK ja Supo on ollut jossain epävirallisemmassa vuorovaikutuksessa, ja se lopputulos on ollut tietyllä tavalla jo selvä, ja ikään kuin hän on halunnut vaan sut silleen nopeasti ulos huoneesta ja kirjan kannet kiinni. Mä en tiedä, tuleeko sulle mieleen jotain muuta sellaista niin kuin järkevää selitystä, että miksi sulla olisi sanottu näin? Joo, siis noi kuulostaa molemmat ihan järkeen käyviltä, eli toisin sanoen nimenomaan se, että jos Supo on toiminut lain mukaan tässä, niin tavallaan se todennäköisempi selitys siinä on vaan se, että heitä on pyydetty tekemään tämän tyyppisiä havaintoja, eivätkä he nyt ole sillä tarkoittaneet mitään, eivätkä he nyt ole niin kuin itsekään olettaneet tai ajatelleet, että se johtaa johonkin hylkäyspäätöksiin jo ihan aika monista semmoisista, voisiko sanoa lainopillisistakin syistä, joita voidaan tässä sitten käsitellä, mutta siis kyllä sitten se toinen vaihtoehto, se niin kuin ikävämpi vaihtoehto on se, että siinä olisi jonkinlainen tällainen kolluusio. Onko tämmöisestä niin kuin mitään niin kuin indikaatioa, että tässä voisi olla tällaista ikään kuin epäasiallista, mahdollisesti laitonta kolluusiota? Onko sinulla esimerkiksi VNK:sta kukaan virkamies ikään kuin vihjaillut tai puhunut tavalla, joka voisi ikään kuin ainakin luoda tämmöisen vaikutelman tai niin kuin käsityksen, jota olisi ehkä hyvä selvittää vähän enemmän, jos semmoinen tilaisuus tulee? Mä luulen, että tässä vaiheessa tämä on sellainen kysymys, johon mä en ehkä siis, ei että en voi vastata, vaan että sattuneista syistä en,
en vielä lähde tätä avaamaan, mutta luulen, että tähänkin kyllä sitten saadaan. Että on mahdollisesti sellainen asia, mihin me ehkä palaamme tässä joku toinen päivä jonain parempana hetkenä. Ja toinen semmoinen, mikä mun mielestä on ehkä oleellista ja varmaan kiinnostavaa kuulijallekin, on se, että sähän et suinkaan niin kuin ole teidän perheen ainoa Supon asiakas. Kyllä vain. Tämä on hauska yksityiskohta tässä kokonaisuudessa. Eli siis niin kuin jo siinä Iltalehden alkuperäisessä jutussakin toin esille, niin puolisollani itsellään hän on voimassa oleva turvallisuusselvitys. En voi mennä kauheasti yksityiskohtiin siitä, että mikä se on, mutta sanotaan näin, että... Voisiko sanoa, että se olisi vähintään yhtä korkea kuin se, minkä sinä olisit saanut, jos olisit ikään kuin läpäissyt tämän? Kyllä. Eli se lisää tätä koko päätöksen absurdiutta aika niin kuin merkittävälläkin tavalla. Joo. Ja jotta me pidetään vielä niin kuin kuulijat mukana, niin eli meillä on nyt ollut tavallaan tämä työhaastattelu, kutsu Supon haastatteluun, kutsu tähän ilmoitustilaisuuden käyttöön, jossa mä sitten totesin heille, että minulla ei ole, niin kuin, että minulla ei ole muuta huomautettavaa tästä löydöksestä muutoin kuin, että minulla ei ole mitään sellaista ulkomaan sidonnaisuutta tai muutakaan sidonnaisuutta, joka nähdäkseni voisi estää minua toimimasta virkatehtävissäni kaikissa tilanteissa täysipainoisesti. Eli tällainen hyvin, niin kuin, en mä nyt siinä ajatellut alkaa tekemään mitään niin kuin lainopillista puolustusta jostain yhdenvertaisuuslaista tai perustuslaista, koska ei se tosiaan mulle nyt siinä käynyt niin kuin mielessäkään. Joo, ja se toki tämän niin kuin tulkinnanhan pitäisi olla niin kuin toki aina niin kuin perusoikeusmyönteinen, että se niin, lukee uudessakin. Niin, että se olisi ollut jo vähän niin kuin outoa, että jos mä olisin siinä sanonut silleen, että toivoisin myös, että noudattaisitte Suomen lakia tässä prosessissa, niin se olisi ollut ehkä sellainen... Niin, kuin... niin no siis varmaan niin kuin jokainen järkevä normaali Suomen kansana odottaa, että suomalainen viranomainen noudattaa lakia virkavastuulla, kun hän tekee... Kyllä. Tekee päätöksiä. Kyllä, mutta tosiaan, eli tämä sitten meni siitä sitten eteenpäin sinne, meni eteenpäin sinne työnantajalle. Tämä oli siis torstaipäivä, kun mä olin, tämä oli elokuun alkua, ja se meni siitä sitten niin kuin työnantajalle, meni perjantai, meni viikonloppu, maanantai, tiistai, ja sieltä ei sitten niin kuin sieltä ei sitten niin kuin vieläkään alkanut kuulumaan, ja tässä vaiheessa mä nyt sitten aloin jo niin kuin ihmettelemään, että mikäköhän tässä nyt sitten kestää, ja siinä sitten oli niin kuin hyvin moninaisia vaiheita. Jossakin vaiheessa sitten niin kuin kaikkiin mun yhteydenottopyyntöihin lakattiin vastaamasta. Niin ymmärsikö mä oikein, että sä jossain vaiheessa sanoit, että esimerkiksi ilmeisesti tämä alivaltiosihteeri Lankinen, joka on niin kuin vastuussa erityisavustajien rekrytoineista valtioneuvostossa, että hän ei ole missään kohtaa vastannut yhteenkään sinun sähköpostiin tai puheluun tai mihinkään, oikeastaan mihinkään yhteydenottopyyntöön. Joo, ei tähänkään päivään asti. Ja eli siis tosiaan se vaan alkoi siinä sitten venymään se homma, ja sitten seuraavalla viikolla mä sain sitten tuolta VNK:n turvasta kiinni Juha Pallasporon sieltä ryhmäpäällikön, ja joka ilmeisesti on tämmöinen kontaktihenkilö siellä niin kuin VNK:n ja Supon välillä, ja että hän sanoi, että hän on sitten menossa seuraavana torstaina sinne Supoon katsomaan tätä kirjallista löydöstä, mikä jälleen kerran hieman yllätti itseäni, koska kuten lakikin tässä asiassa sanoo, niin eihän siitä Supon kirjallisesta löydöksestä laiteta mitään muuta tietoa työnantajalle, joten siinä vaiheessa voi pohtia, että minkä takia sitä pitää mennä paikan päälle katsomaan sitä paperia, koska eihän
mutkan työnantajat tällä tavalla toimi ja tuota, näin sitten kuitenkin niin toimittiin. Oliko niin, että sinulla oli kuitenkin mahdollisuus tarkastella tätä lausuntoa VNK-tiloissa? Sekä Supon tiloissa siis se, että mikä se on se heidän ilmoituksensa tai se löydöksensä ja sitten myöhemmin VNK-tiloissa sitten se koko kirjallinen ilmoitus, jossa sitten on lainkohtia lueteltu ja näin, mutta se on käytännössä niin kuin sisällöltään mutta sama, siis sama paperi. Siinä mielessä kiinnostava yksityiskohta, että jos on mahdollista viedä tämä paperi VNK:lle ja se on viety VNK:lle, niin minkä takia tämä henkilö on mennyt katsomaan sitä Supon tiloihin? Niin, siellä voi olla, että siellä on hyvää kahvia ja pullaa siellä Supon tiloissa. Onko siellä parempi valaistus vai onko tällä henkilöllä niin paljon vapaa-aikaa, että hän onko hänen työnsä tylsää, että hän tykkää käydä suojelupoliisissa vaan niin kuin lukemassa näinkin postia, jonka voisi tuota, laittaa niin kuin kirjekuoreen, niin kuin kaikki muutkin tekee. Nämä on hyviä kysymyksiä. Tämä on vaan siis jännittävä. Siis, niin kuin, itse usein tavallaan en esimerkiksi käy lukemassa postia, niin postissa vaan odotan, että se tulee kotiin. Mutta tämä saattaa olla joku tämmöinen VNK-turvan käytäntö, mikä sitten... missä on oma logiikkaansa, mitä sitten... Näitä käytäntöjähän siellä tosiaan riittää. Ja tuota, tosiaan se oli sitten jo sitä perussuomalaisten puoluekokousviikkoa, että hän oli sitten käynyt siellä torstaina ja sitten perjantaina mä matkustin Tampereelle puoluekokoukseen valtiosihteeri Riikka Slunga Poutsalon kutsumana. Ja olin jo myöskin informoinut valtiosihteeri Slunga Poutsaloa tästä löydöksen sisällöstä hyvinkin yksityiskohtaisesti ja myöskin ilmaissut sen ajatukseni, että eihän tällaisen niin kuin löydöksen pohjalta voi tehdä laillista päätöstä, että lähinnä siis siinä merkityksessä, että eiköhän mulla työ tässä kohta ala, että mitäpä muutakaan tässä nyt voisi tapahtua tällaisen... Niin kuin... Ilmeisesti yllättävän paljon. Ilmeisesti joo, näin. Ja sitten perjantaina saavuin tosiaan hotellihuoneeseen ja soitin sieltä sitten iltapäivällä siinä hotellitorniin ja soitin siitä sitten Pallasporolle ja hän sanoi, että turvallisuusjohtaja Ahti Kurvinen on tehnyt ratkaisuehdotuksen asiassani ja laittanut se sinne sitten eteenpäin ja että seuraavana sitten varmaan maanantaina tai tiistaina sitten tulisi se päätös. Eli tässä vaan niin kuin viikko kerrallaan tämä tällä tavalla niin kuin venyy ja siinä sitten meni se puoluekokousviikon loppu Tampereella ja sitten maanantai tiistai sama soittorumba jatkuu. Ja Kurvinen on tämä sama henkilö, joka on siis ollut silloin turvallisuusjohtaja, kun Jutsemies on otettu. Tai ainakin silloin, kun Jutsemies on ollut siellä. Että, ja siis onhan Kurvinenhan ollut sitten myöskin näissä, esimerkiksi näissä pääministeri Marinin, kun on ollut näitä. Niin hän on näitä jauhojengin bilekuljetuksissa ollut jotenkin. Onko se Marinin... joissain näissä yökerho... Joo, kyllä, eli näissä tosiaan joskus itsekin näitä olen... Hän sanoi muistaakseni, että hän ainakin itse on aika hyvin kartalla. Kyllä vain, joo, itsekin joo. Olen näitä joskus mennessä elämässä journalistina seuraillut tai joutunut seurailemaan näitä edesottamuksia, että siis, eli siis Kurvinenhan ei ilmeisesti tähän niin kuin jauhojengiin kuulu, mutta siis tietenkin se, että kun hän on siis se turvajohtaja, niin hän, tavallaan, että esimerkiksi se, että jos pitää vaikka semmoinen 30 hengen bileseurue saada vaikka ilman henkilötietoja jostain. Siellä on tissit jo esillä ja banneri vaan odottaa niin kuin Instagramin. Eli pitää saada kesäradalle tai kesärantaan. Niin Kurvinen on siis se... Että hän hoitaa tämän himaan. Kyllä, ilmeisesti näin. Ja samata sitten ilmeisesti ollut näissä
kun Marin rikkoi näitä koronarajoituksia ja lähti baariin ja näitä, niin Kurvinen on sitten yleensä ollut siinä muistikuvieni mukaan se, joka sitten on laitettu niin kuin selittelemään se homma. Mutta mä katsoin, että siis, niin kuin Jutsamies on siis toki ollut jo niin kuin ilmeisesti Sipilän hallituksen aikana, mutta hän on aloittanut siis 2019 joulukuussa sitten taas VNK:lla, kun hän on ollut eduskunnassa siinä vissiin välissä, niin jos Kurvinen on ollut turvallisuusjohtajana 2019 aloittanut, niin silloin hän on kolmisen vuotta ainakin katsonut, että... Hän on varmasti ollut nyt niin kuin Jutsamiehen niin kuin tilanteen päällä. Kyllä vain. Ja, no joo, siis Kurviseen liittyy nyt vielä toinenkin kuvio tuossa, mikä myös sitten nousi tässä nyt sitten tällä viikolla esiin. Tai... Ah niin, mähän tein rikosilmoituksen hänestä eilen. Kerro lisää. Tämähän itse asiassa saatat ehkä tietääkin, kun tämä liittyy tavallaan siihen twiittiin, minkä eilen ilmoitit tästä ilmeisen niin kuin vakavasta rikosepäilystä. Siis olettaa, että puhut totta, ja tässä vaiheessa minulla ei ainakaan todisteita siitä, että et puhuisi, tai itse asiassa myöskään, että puhuisit. Mutta onko sinulla se niin kuin twiitti siinä? Tässä on monta tavallaan sellaista aika... Haluatko, että mä luen tämän vaan tästä suoraan, vai niin kuin tiivistänkö mä vaan nyt? Jos luet sen ikään kuin keskeisen osion, ja sitten tilannehan on siis se, että sä oot ollut Säätytalolla 6.7. VNK järjestämässä koulutuksessa. Kyllä vaan, eli kyse oli siis tosiaan Säätytalolla 6.7. järjestetyssä pääministeri Petteri Orpon hallituksen poliittisten esikuntien perehdytys- ja työseminaarista. Ja siellä tosiaan oli paikalla itseni lisäksi myös sitten muut hallituksen erityisavustajat ja valtiosihteerit. Ei nyt välttämättä jokainen ollut paikalla, mutta siis iso joukko, huomattava iso joukko tätä hallituksen ylintä virkamieskuntaa. Ja sitten tosiaan tähän tapaukseen liittyen sitten nyt tässä niin kun nousi mieleeni nyt, kun näitä Kurvisenkin edesottamuksia on tässä saanut seurata, niin tällainen yksityiskohta, että tosiaan silloin siellä perehdytysseminaarissa Säätytalolla niin Kurvinen esitteli korkeasti turvaluokiteltua materiaalia ihmisille, joilla ei ollut voimassa olevaa turvallisuusselvitystä. Ja olin siis itsekin paikalla, olin paikalla kutsuttuna, en tietenkään odottanut tai en niin kuin osannut. En tiennyt, jos olet koulutuksessa, missä kerrotaan vaikka siitä, että miten toimii turvaluokiteltu tieto noin yleisesti lainsäädännön tasolla ja millaisia tasoja siinä esimerkiksi on. Mutta tosiaan, että mähän en voi nyt ihan jo maamme turvallisuus huomioiden, niin että mä en voi oikeastaan sanoa nyt mitään itse esityksen tai materiaalin aiheesta tai sisällöstä, koska se olisi varmaan jo laitontakin, että jos mä sanoisin siitä nyt jotain. Tai totta kai se on laitonta, koska silloinhan sinä jakaisit turvaluokiteltua tietoa tuottamuksellisesti niin henkilölle, jolle sitä ei saa lain mukaan olla. Joo, mutta siis tosiaan niin muistan kuitenkin, että niin kuin minkä turvaluokituksen materiaalistille kyse, ja muistan myös, että Kurvinen erikseen käski ihmisiä laittamaan puhelimet pois ennen kuin tätä tiettyä materiaalia näytettiin, ja mä tietenkin ajattelin silloin, en mä nyt silloin niitä mitenkään yksityiskohtaisesti tiennyt mitään tämmöisiä sääntöjä, mutta oletin silleen maalaisjärkisesti, että siis materiaali on luonteeltaan sellaista, että sitä ei saa kuvata. Mutta tämä on varmaan siis sinänsä niin kuin helppo homma poliisille selvittää, että on niin paljon ihmisiä varmasti paikalla, että se voidaan sitten ikään kuin muutamalla haastattelulla varmasti varmentaa. Totta kai. Ja tässä on minusta monta oleellista asiaa. Tietysti se, että hän teki henkilö, joka vastaa valtioneuvoston turvallisuudesta. Ja sen lisäksi vastaa myös niistä turvallisuusselvityksistä ja niiden ratkaisuehdotuksista. Ja tämä on myös henkilö, joka teki ratkaisuehdotuksen siitä, että tehdäänkö sinusta erityisavustaja, nimitetäänkö sinut erityisavustajaksi. Eli tavallaan hänen on täytynyt tietää, että sinulla ei ole voimassa olevaa turvallisuusselvitystä siinä tilanteessa,
ja tapahtumassa, jossa hän on jakanut sinulle turvallisuusluokiteltua tietoa, mitä sinulle ei määritelmänomaisesti saisi jakaa. Ja nähdäkseni tässä syyllistytään silloin joko turvallisuussalaisuuden paljastamiseen, josta, joka on melko vakava rikos, siinä vähimmäisrangaistus on 4 kuukautta vankeutta ja enintään 4 vuotta. Voisi ajatella, että tämä saattaisi olla tämmöinen tuottamuksellinen turvasalaisuuden paljastaminen, joka selittyisi esimerkiksi tämmöisellä niin kuin törkeällä huolimattomuudella. Mutta vaikea nähdä, että tästä voisi olla mitenkään kyse, koska jos hän on hoitanut tätä sinun asiaasi, niin silloin hänen on täytynyt olla tietoinen siitä, että sinulla ei voimassa olevaa turvallisuusselvitystä ole. Ja tämän takia tein eilen KRP:n nettisivujen rikosilmoituspalvelun kautta rikosilmoituksia ja soittelin sen tänään muutaman kerran vielä lähinnä tarkentaakseni tuota nimenomaista lainkohtaa ja sitä, että onko tarpeen ikään kuin uudelleen arvioida sitä, että onko kyse juuri erityisen vakavasta rikoksesta ja siitä, että tässä rikoksen uhri on Suomen valtio, jos tämmöinen rikos on tapahtunut. Kyllä, ja me varmaan luotamme tässä sitten poliisiviranomaisen selvitykseen tässä asiassa, ja me ei tietenkään lähdetä tässä tekemään mitään oletuksia. Ei, Suomi on oikeusvaltio. Minä ainakin luotan suomalaiseen poliisiviranomaiseen ja heidän ammattitaitoansa. Ja sosiaalisessa mediassa tai mediassa, podcasteissa, niin se ei ole se paikka, missä ketään tuomitaan. Ja ennen kuin tavallaan tutkinta tai tutkimatta jättäminen tai mikä ikinä se lopputulos onkaan, niin on selvillä, niin lähden kuitenkin vielä tässä vaiheessa liikkeelle siitä, että jopa Kurvisella on syyttämys olettama. Kyllä vain, sehän on oikeusvaltion peruskivi. Ja se on tullut itsekin tässä nyt omakohtaisesti niin siis tutuksi. Se on vähän semmoinen niin Schrödingerin niin oikeusvaltio, että jos se voi olla vaikea ylläpitää sitä uskoa niin sinulla, jos samaan aikaan niin oma subjektiivinen kokemus on se, että sellaista ei näy eikä kuulu ja ei näytä olevan olemassa, mutta sitten kuitenkin sen olemassaoloon pitää jollain tavalla luottaa ja uskoa. Ja kyllä minä uskon, että tässä kyllä niin kuin valo tämän saastan kyllä sitten aikaa myöten puhdistaa ja onhan tässä siinä määrin mennyt tosiaan eteenpäin, että sinun maineesi on palautettu, mutta tarinahan on vielä alussa suorastaan, että eli tosiaan siitä sitten kului vielä taas aikaa, että tosiaan näihin yhteydenottopyyntöihin lakattiin vastaamasta ja mä aloin sitten sitä niin kuin monia kautta, omia reittejäni kautta sitten niin kuin selvittämään, että missä tämä mun, että milloin mä nyt aloitan työt ja että mikä nyt kestää ja sitten lopulta sitten sain tekstiviestillä. Ja oliko tämä se, että he lähetti itse sulle tämän tekstiviestin oma-aloitteisesti vai? Ei suinkaan, vaan tosiaan se piti, en nyt mene yksityiskohtiin, mutta se piti toisen henkilön kautta fasilitoida, että... Et sun piti käytännössä siis painostaa. Kyllä, että saan edes tiedon siitä, että... Ja kauan sä olit tässä kohtaa ollut tässä niin kuin löysässä hirressä? Tämä taisi olla joku 7. viikko. Ja siis tosiaan, kun pitää muistaa se noin niin kuin psykologisesta näkökulmasta, että tosiaan mä oon ollut tässä siis niin kuin tässä vaiheessa jo niin kuin toista kuukautta siis sellaisessa prosessissa, että mua tutkitaan, salainen poliisi tutkii mua, mutta mä en tiedä mistä. Mun hakemus jumittaa joka vaiheeseen, mä en tiedä miksi. Jotain deliberoidaan, mä en tiedä mitä deliberoidaan. Ja tämä on nyt ollut, niin kuin se, ja koko ajan on se, että no nyt kohta se tulee se päätös, ja niin kuin ensi viikolla alkaa työt, mulla oli sovittu jo niin kuin aloituspäivät ja kaikki. Niin tämä on sellainen aika, sanotaanko, että tämä on sellainen aika kafkamainen
kokemus, jota on hyvin hankala ehkä, siihen on ehkä hyvin hankala sillä tavalla samastua, että jopa niin kuin, että jos sä oot vaikka sanotaan, että sä oot vaikka rikosepäilty, niin silloinkin sä nyt tiedät sen verran, että mistä rikoksesta sua epäillään. Mutta se, että kun sä oot tällaisessa tilanteessa, että sua epäillään, mutta sä et vaan tiedä mistä. Ja sitä vaan jatkuu ja jatkuu. Ja tavallaan se on jatkunut tähän päivään asti, jopa tuosta niin kuin Liskenkin artikkelista huolimatta. Että pitää muistaa, että sitten kun mä sain tämän tekstiviestillä tämän tiedon, että tämä työpaikka, joka mulle oli jo luvattu, jossa mä olin jo aloittanut, että se ei ala, ja että he ei itsekään tiedä syytä, tai eivät ainakaan sano sitä, niin sitten tässä vaiheessa me joudun sitten alkaa itse selvittämään sitä, niin kuin että... Mitä, siis korjaa myös oikein, että tavallaan sun työnantaja ei siis tiennyt tavallaan sitä, että, tai hänelle ei voitu kertoa sitä, että minkä takia sinä et voi aloittaa töissä? No tämä on nyt hänen kertomansa, siis valtiosihteerin kertoma versio, ja tästähän on tosiaan sitten Iltalehdessä myöskin Liskin tekemä haastattelu. Tätä voidaan nyt sitten pohdiskella, että sanotaan, että mulla on nyt hieman avoimia kysymyksiä tästä. Niin itsekin siis luita, siis sanotaan näin, että se sitten lähinnä niin kuin heräsi ehkä enemmän kysymyksiä, että se oli aika tämmöinen niin kuin dadaistinen niin kuin pläjäys, erinäisiä sanoja, mutta siitä oli ehkä vähän vaikea löytää mitään niin kuin vastausta niihin Liskin esittämiin kysymyksiin. Siellä toistuu erilaiset nippelit. Joo, eli tosiaan siis tästä tekstiviestistä sitten käynnistyi tällainen nyt 5 viikkoa käynnissä ollut prosessi, jossa mä pyydän asiakirjoja mun tästä tapauksesta, tästä päätöksentekoprosessista, kuka on tehnyt päätöksen, mikä se päätös on, milloin se päätös on tehty, mikä sen päätöksen sisältö on, perusteet ja niin edelleen. Tämä on sisältänyt pyyntöjä siis ihan joka suuntaan sinne prosessiin, valtioneuvoston kansliaan, henkilöstöyksikköön, pyynnöt kirjallisena, VNK-kirjaamoon virallisena tietopyyntönä. Tässä just sain siitäkin päivitystä, sekin oli aika hauska ihan tuossa pari tuntia sitten, ja näitä on myös toimittajat kysyneet. Mut mitä kaikkia, siis sanotaan, että prosessi on kestänyt viikkokausia, oliko se 7-8 viikkoa, sä oot käynyt haastatteluissa, sä oot käynyt kuultavana, tätä on jauhettu niin kuin eri hallinnon tasoilla. Pari kuukautta sitten, on jo syöty pullaa, juotu juhlamokkaa, siellä on turva käynyt ihan sen paperin hakemassa, itse käynyt ensin tuijottelemassa sitä ennen kuin se on tullut sinne VNK:n päätyyn. Mm-hmm. Niin ja VNK:ssa, mitä kaikkia, tästä varmaan tulee ihan valtava määrä erilaista dokumentaatiota. Näin luulisi, mutta toistaiseksi sitä dokumentaatiota ei ole ilmaantunut, että se dokumentaatio on kadonnut niin kuin Jimmy Hoffan ruumissa. Ja tosiaan niin kuin toimittajat on myös laittaneet asiasta tietopyynnöt julkisuuslain mukaisesti, ja heille vastataan ei anneta mitään, tai sanotaan, että jos sellaista on, niin että se on sisäistä valmistelua. Tunteeko laki tämmöisen, mikä on sisäinen valmistelu? No kyllä periaatteessa tuntee, että mikä on sisäinen valmistelu, että mä nyt en ihan sitä niin kuin lakiteknistä termiä, mutta siis tavallaan se, että ei niin kuin suinkaan kaikki, vaikka nyt ministeriön sisäinen viestintä, niin ei se nyt suinkaan ole niin kuin julkisuus sillä tavalla, että sitä katsottaisiin nyt ihan jokainen asia, jokainen sähköposti, jonka sä lähetät, niin että se nyt kaikki kuuluu julkisuuteen, jos joku vaan sen keksii pyytää, vaan että siinä nyt on tietyt kriteerit, ja mäkään en ole julkisuuslain asiantuntija, mutta siis se, mitä nyt oikeuskäytäntöä on olen joutunut tässä itse opiskelemaan myös tätä, niin nyt esimerkiksi sellainen asia kuin vaikka lopputuleman ilmoittaminen ministerille sähköpostilla, niin olisi nyt semmoinen aika hyvinkin tyypillinen, aivan ilmeisellä tavalla julkisuuslain piirissä oleva asiakirjaksi katsottava. Samaten kuin nyt luulisi, että jos tehdään päätös siitä, jolla niin kuin vaikka mun tapauksessa, että voi nimitetä
että sekin päätös olisi jossain, että nyt tässä se, että vaikka tässä Iltalehden Liskinkin artikkelissa on niin kuin esitetty yksi versio siitä, että mikä se syy voisi olla, niin kauan kuin siitä ei ole mustaa valkoisella, niin mitä tällaisella versiolla tekee. Että kyllähän kuka tahansa voi sanoa mitä tahansa, miten sellaisesta on tarkoitus vaikkapa valittaa oikeusteitse, jos sitä ei ole laitettu edes paperille. Sellaisen selityksenhän voi vaikka keksiä tai sitä voi muuttaa ja niin edelleen. Mutta tosiaan niin mitään paperia ei ole löytynyt. Mä kävin sitten erikseen valtioneuvoston kansliassa keskustelemassa Pallasporon ja henkilöstöyksikön päällikkö Ritva Järvisen kanssa. Mä olin sen lainopillinen avustaja mukana. Ja tämä oli sitten jo elokuun loppua, olisiko ollut päivä ennen sitä Iltalehden, päivä tai joo, yksi päivä ennen sitä Iltalehden uutisen julkaisua. Ja tämä on se ensimmäinen uutinen. Joo. Tai siis tämähän niin kuin, mä huomannut, että moni on jotenkin ajatellut, että tämä asia tuli jotenkin julkisuuteen median kautta, mikä on siis hassu ajatus, että jos sä oot esitelty kaikille aloittaville erityisavustajille, valtiosihteereille ja sä oot ollut VNK:n niin kuin tapahtumissa varmaan niin kuin sadoille ihmisille, sä oot ollut puoluekokouksessa, mä en tiedä monta tuhatta ihmistä siellä on, sit sä oot varmaan kuitenkin kertonut sun niin kuin ystäville, perheille, että varmaan silleen niin kuin voi olla jopa vaikea ihan tarkkaan arvioida sitä niin kuin ihmisjoukkoa, että kuinka moni on tiennyt siitä, että sinä olet niin kuin aloittamassa erityisavustajana. Et joku, mun mielestä se on hämmentävää, että joku voi jotenkin ajatella sen niin, että tämä asia tuli jotenkin julkiseksi tämän Iltalehden uutisen takia. Joo, ei nimenomaan, että sehän oli vain pelkkä ajan kysymys, että milloin se tulee julkiseksi, ja mähän olen itse pitänyt tämäkin korjata, koska jollakin on tästäkin vielä joku väärä käsitys, että mähän en ole itse kontaktoinut toimittajia, enkä mä nyt olisi tätä halunnut mihinkään niin kuin tällaiseen ryöpytykseen tietenkään joutua, vaan että se meni just päinvastoin, että Iltalehden toimittaja soitti minulle ja kysyi, että olenko Jari Kuikanmäki ja että pitääkö paikkansa, että minua ollaan oltu nimittämässä Riikka Purran erityisavustajaksi ja sitten, että tätä sitten on tapahtunut jotakin ja että minua ei ole nimitetty ja tämän mutta tyyppinen. Eikö tämä olisi ollut tavallaan täysin väistämätöntä, että tämä tulee julki jossain vaiheessa, että jos sadoille ihmisille on ilmoitettu, että sä oot erityisavustajana aloittamassa ja sitten jos sä et aloitakaan. Joo, ja sitten tietenkin mä en ole nyt ihan varma, että miten nämä tyypit on miettinyt, että tämä kuvio pitäisi mennä. Että esimerkiksi mitä mun on tarkoitus sanoa kaikille ihmisille, jotka mä tunnen siitä vaikka, että minkä takia se mun työ ei alkanutkaan, jos mä en itsekään tiedä, että miksei se alkanut. Mutta ilmeisesti tätä ei ollut mietitty yhtään tämän pidemmälle, että tässä ei ole. Eli siis hetkinen, siis se, että tämä on vähän, mä sanoisin pienen migreenin poikasi, kun mä yritän niin kuin käsittää tämän kuvion. Eli siis se, mitä käytännössä on tapahtunut, on se, että sun työnantaja on lähestynyt sua ja kysynyt sua työhaastatteluun. Jep. Sä oot mennyt työhaastatteluun, missä on sovittu, että sä aloitat työt, jep, jonka jälkeen susta on tehty selvitys, jep, jonka lopputulema on se, että ei ole mitään päätöstä. Jep. Ja se on ainoa lopputulema. Jep. Ja sit sun pitäisi jotenkin selittää mitä on että mitä on tapahtunut. Ja ennen kuin mä huomaankaan, niin uutinen on etusivulla kaikissa uutisissa ulkomailla. Välittömästi alkaa keskustelu ja keskustelusävyä ei tarvi hirveästi arvailla. Supo nappasi hänet
hienoa supo. Onneksi supo valvoo. Hienoa, että tällaiset tyypit on napattu. Joo. Ja eikö tämä nyt ensimmäinen kerta, kun sä saat ikään kuin kertoa sun oman version sun omalla äänellä? Koska mä en oikein voi sanoa, siis muistaa vaan lähinnä niin kuin, ei ainoastaan niin kuin uskomatonta, vaan järkyttävää ja myös niin kuin helvetin vaarallista. Et eivätkö he ole ollenkaan ymmärtäneet sitä, että millaisen konstruktion tai asetelman he rakentaa tuollaisella toiminnalla? Mä sanoisin, että se on vielä pahempaa, koska tietenkin se, että siinä vaiheessa, kun se tapahtui näin, niin hehän olisi tietenkin voineet reagoida jotenkin, sanoa jotain, korjata, oikaista. Mutta he on pitänyt turpansa kiinni monta kuukautta. Se niin kuin meni niin, että sitten tietenkin... Ja he on tiennyt koko ajan, miten tämä oikeasti meni. Joo. Et totta kai toimittajat siinä vaiheessa, kun ne haastattelivat mua, niin totta kai he laittoi haastattelupyynnöt myös sinne työnantajan suuntaan. Työnantaja ei vaan vastannut niihin mitään. Mylly lähti pyörimään. Mitään ei oikastu. Ja siis totta kai he on koko ajan tienneet. Supo sanoo, että emme kommentoi tämmöisiä asioita. VNK sanoo, että me emme koskaan kommentoi, miksi nimitysasia ei etene. Tämä oli Sirpa, ei kun Ritva. Ritva tämä Järvinen. Tämä oli Ritva Järvinen. Hän on HR-henkilö. Joo, eli siis vaan sellainen niin kuin täysi radiohiljaisuus, että se ei olisi vaatinut kuin semmoisen yhden lauseen, että me emme epäile Kuikanmäkeä tai hänen perheenjäseniään mistään. Mutta he ei tehneet tätä. Ei, vaan he vaan jättivät meidät. Mä jatkan vielä. Ei ainoastaan niin, että he jättivät meidät tähän viikkokausiksi, vaan kaikki viittaa siihen, että ilman, että esimerkiksi Jarno Liski olisi vaan jaksanut kaivaa sitä totuutta ja uskoa muhun, kun mä yritän selittää tällaista täysin absurdia tarinaa, että sun täytyy uskoa muhun, että tää on se, mitä se oikeasti on mennyt. Ja mulla ei ole mitään paperia, millä voin todistaa sen. Kaikki viranomaiset on hiljaa. Ei ole mitään päätöstä, mistä voisi tehdä vaikkapa hallinnollista valitusmenettelyä. Ja kaikki viittasi siihen, että jos se olisi ollut näistä ihmisistä kiinni, niin se asia olisi jätetty näin. Et ei kyse ollut mistään siitä, että he olisi antaneet olla vaikka viikon tai pari näin, vaan että he olisi antaneet olla mun loppuelämän näin. Et sitten joskus 2083, jos mä jotenkin syön vihanneksia ja kuntoilen ja elän sinne asti, niin sitten kun mun koko ura, elämä, maine on tuhottu täysin, niin mä olisin voinut kävellä tai mennä jollain rollaattorilla suojelupoliisin tiloihin, kun nämä turvaluokitukset päättyy tai salassapito päättyy. Ja sitten oltaisiin voitu kertoa 60 vuoden jälkeen, että hei, ai niin, unohdettiinko me kertoa, kuinka mäkin oli syytön koko ajan perheineen. Tästä minusta väkisin herää sellainen kysymys, että minusta aika usein jotenkin ajatellaan, että se on ilmeistä, että joku tiitisälistä tai raasehaltsa-aineista tai joku salattu tiedustelutieto on salaista sen takia, että siihen liittyy jotain niin kuin kansallisen turvallisuuden kysymyksiä.
Mutta mitä jos merkittävä osa siitä itse asiassa onkin salaista vaan sen takia, että se näyttäisi meidän, se näyttäisi, että meidän tietyt viranomaiset näköjään voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja näköjään vielä niin, että he voi ihan tyytyväisenä sitten ajaa kotiin ja mennä nukkumaan. Että he tavallaan pystyy toimimaan tuolla tavalla. Ilmeisesti se ei myöskään heissä aiheuta mitään niin kuin erityisempiä tunnotuskia tai itse tutkiskelun se on kysymys, mitä mä oon miettinyt tässä monet kerrat, että itsekin olen sellainen, että mä nyt en yleensä ole mikään sellainen niin kuin helposta hätkähtävä ihminen, tai että mä jotenkin helposti menettäisin yöuneni tai yleisen mielenrauhani kovissakaan paikoissa. Mutta sanotaan näin, että kyllä sitä niin kuin aika monena unettomana yönä tässä on saanut miettiä sitä, että mitä nämä virkamiehet tekee just tällä hetkellä. Nukkuuko ne kotona ihan onnellisena? Hyvällä omalla tunnolla, niillä palkka juoksee, elämä on iloista. Mitä he ajattelee, kun he herää aamulla ja ajaa sinne töihin? Onko se tavallaan silleen, että ne vaan, että se on vähän niin kuin sä astusit vaan jonkun muurahaisen päälle. Että sä et ihan silleen niin kuin tavallaan edes tajunnut, että minkä päälle sä astuit. Että sä et ihan huomannutkaan sitä, että se on sulle sellainen niin kuin hyvin tyypillinenkin juttu, mitä sä teet työssäsi. Äärimmäisen häiritsevä juttu tässä nyt on se, että tekeekö näitä tyypit on vähän niin kuin rutiinilla? Monta kertaa tämä on tehty aikaisemmin ja kenelle? Et tässä on nyt se, että mä tunnen sut. Ja ne selvästi ei ollenkaan tiennyt, että kenenkaan ne on tekemisissä. Ja mä tunnen aika paljon muitakin ihmisiä. Mä sanoin, että se on hyvin pieni joukko heistä. On sellaisia, joilla on niin kuin teoreettinen mahdollisuus tavallaan selviytyä tästä. Sä oot yksi niistä. Mutta jos tämä on ikään kuin tämmöinen standardimenettely, niin täytyy sanoa, että täytyy sitten kyllä itsekin tarkistaa aika paljon niin kuin omia käsityksiä siitä, että miten meidän valtio toimii. Oma kysymyksessä on täysin se, että mitkä ne intressit ovat, jonka pohjalta näin on toimittu. Tämä on ehkä sellainen keskustelu, mikä me voidaan käydä seuraavalla kerralla, koska se on varmasti aika pitkä ja vaatii aika paljon pohjustusta. Mä mietin, että olisiko tässä vielä ikään kuin tässä on aika hyvin kuvattu tavallaan tämä koko kafkamainen painajana, jonka läpi saat tässä niin kuin kujan juossut pitkin kesää ja nyt viimein saanut nimesi puhdistettua ja siitä tietenkään kiitos ei millään tavalla kuulu itse asianosaisille, vaan ei, he teki kaikkensa peittääkseen sen. On aidosti Suomen paras tutkiva journalisti. Joo, siis nimenomaan, että tätä pitää nyt korostaa, että millainen ihme se on. Että mä yhä niin kun istun tässä suurin piirtein terveessä, niin kun suurin piirtein terveellä mielellä. Ja että ylipäänsä, siis mitä ihmiset, jos sanotaan näin, että niin kuin, että Mike Tyson, nyrkkeilijä, sanoi hyvin sen, että jokaisella on suunnitelma, kunnes heitä lyödään päähän. Ja se on sellainen, joka ehkä, en ole ammattinyrkkeilijä, mutta mun mielestä metafora on tässä aika hyvä, että voidaan kysyä, että kuinka moni niistä ihmisistä, joille tämä on aikaisemmin tehty, että kuinka moni niistä on vaan musertuneet sen alle ja katsoneet, että okei, mulla ei ole mitään todistusaineistoa, mulla on vastassa vaikka joku salainen poliisi, valtio,
Ja näistä pääministerin kanslia. Ainoastaan pääministerin maan ylijohto. Ja siis se, että kuka tietää, että mitä muita intressejä tavallaan siellä mahdollisesti häärää niin kuin taustalla tai olla niin kuin tuottamassa tällaista lopputulosta. Ja siis mun mielestä on hyvin aiheellinen, niin kuin, ei ainoastaan vihjaus, vaan niin kuin päättely, koska se, että tällainen tapahtuma on ikään kuin ylipäätään mahdollinen, niin se kertoo ainakin itselleni niin kuin hyvin paljon siitä, että joku jossain on hyvin korruptoitunut ja se toivottavasti tässä nyt tulevina viikkoina, kuukausina selviää. Se on oikeastaan toissijasta, koska se varmasti selviää, koska tämä ei lopu, tämä ei pääty, tämä ei jää kesken. Ehkä yksi asia vielä, mikä minun mielestäni on hyvin oleellista, mikä olisi hyvä tässä vielä käydä, on se, että kun sinut jätettiin tyhjän päälle, niin millaisen riskin VNK silloin loi Suomelle, millaisen kansainvälisen riskin? Että jos he tietäisivät yhtään mitään siitä, että miten Kiina toimii, miten he esimerkiksi käyttää todellisia tai kuviteltuja syytöksiä esimerkiksi kiinalaisten etnistä syrjinnästä vaikkapa Kiinan ulkopuolisissa maissa. Mitä on käynyt Ruotsissa, mitä on käynyt Latviassa. Miten herkästi Kiina käyttää sen taloudellista vaikutusvaltaa, sen niin kuin suunnatonta teollisuusmahtia, sen rahoitusvaltaa. Tänään tuli just uutinen, ehkä just sen takia, kun sinua ei nimitetty, että kiinalainen firma on ilmeisesti nyt sitten Suomeen investoimassa, onko se 1,2 miljardia johonkin akkutehtaaseen. Ja sitten me voidaan kaikki jotenkin nyt tässä esittää, että tällaisilla miljardi-investoineilla ei ole mitään vaikutusta esimerkiksi Suomen siihen, miten Suomi suhtautuu vaikkapa Kiinaan, mutta sitten just sun Anopilla on äärimmäisen iso vaikutus ja sen takia sä et voi aloittaa erityisavustajana. Mutta se mikä... Niin siinä on heti sellainen noin miljardi syytä olla kritisoimatta Kiinaa, että tavallaan mua itseni häiritsee hirveästi se sellainen niin kuin reaalipoliittis larppaus jostain, että olemme jotenkin kovia jossakin kulisseissa ja pitää olla silmät auki Kiinan suhteen ja muuta. Se näyttää pikemminkin vaan sellaiselta niin kuin väsyneeltä toisinnolta sellaisesta. Niin kuin se on niin klassinen tuommoinen René Girard niin kuin kouppi, että otetaan yksi joku tuommoinen sopiva niin kuin uhrilammas ja sitten me ikään kuin kanavoidaan meidän kaikki semmoiset syylliset tunteet ja moraaliset duubiot siihen ja voidaan sanoa, että nyt me ollaan ratkaistu tämä Kiina-kysymys ja samaan aikaan me tehdään valtavaa miljardiluokan bisnestä valtion kanssa, joka pyörittää keskitysleirejä ja niin kuin takavarikoita ihmisten sisäelimiä. Joku sanoi tuolla Twitterissä tai X:ssä, että ja mä otan tämän tietenkin mitä suurimpana kohteliaisuutena tämän vertauskuvan, että hän sanoi, että olikohan tässä nyt Kuikanmäellä sama ongelma kuin aikoinaan Rusilla, eli nimenomaan se, että mitä hänestä ei löytynyt. Kyllä. Ja siis se, jos vielä palaan tuohon äskeiseen, eli mun mielestä pahin mahdollinen skenaario, mitä Suomen kansalliselle turvallisuudelle olisi voinut tapahtua, olisi se, että sä olisit antanut vaikka haastattelulta niille kiinalaisille medioille, mitkä pyysi niitä sulta, ja sä olisit kertonut sen, mitä tapahtui. Sä olisit antanut ihan valtavan vipuvarren totalitaariselle niin kuin valtavalle talousmahdille käytännössä kiristää melkeinpä mitä tahansa myönnytyksiä meidän ilmeisen niin kuin, monella tavalla niin kuin epäpätevälle valtiokoneistolle. Joo, mä voin itse asiassa näyttää sulle tuosta, älä ehkä lue ääneen, mutta mä näytän tästä nyt esimerkin tällaisesta suurelta. Lähinnä se, että mitä vittu on ajatellut siellä niin kuin VNK:n päädyssä. Että mitähän se nyt tekee? Että miten ne voi samaan aikaan ajatella, että sä oot niin epäluotettava, että sua ei voida ottaa mihinkään haastatteluun ja kansallinen turvallisuusuhka, mutta sitten kuitenkin... Älä ehkä mainitse niitä nimiä siinä, mutta mä näytän tässä siis kuulijoille tiedoksi. Mä näytän puhelimesta yhtä tuollaista haastattelupyyntöä suuresta, erittäin suuresta
mediatalosta, josta mä tiedän, että tällä konglomeraatilla on, on yhteys, yhteys CCP:hen. Ja no sä voit siitä lukea, mitä siinä niin kuin sanoo, mutta siis tämä oli se mun tilanne. Eli et mun piti vaan purra hammasta ja tietää ja tavallaan toivoa, että nyt jollakin olisi ollut valot päällä, vaikka siellä VNK:ssa, että millaista tilannetta tässä ollaan luomassa Suomelle ja millaista riskiä tässä ollaan luomassa Suomelle. Ja että et mä saan tollaisia haastattelupyyntöjä, niin kuin toi, jonka mä just näytin tuossa, ja sit mun pitää vaan niin kuin pitää tarkasti turpani kiinni ja olla puolustamatta itseäni ja olla puolustamatta perhettäni, jotta mä en vahingoita omaa maatani. Ja niin kuin tilanteessa, jossa se, en mä nyt halua tietenkään niin kuin mitenkään samastaa näitä kyseisiä virkamiehiä nyt, että, niin kuin, että jotenkin, että mun maa olisi hyökännyt mun kimppu, ei se näin ole tietenkään, mutta tavallaan, että he kuitenkin on niin kuin Suomen hallituksen edustajia. Niin iso liioittelu, että he yritti niin tuhota sun maineen, sun uran, viedä sun toimeentulon. En mä nyt tiedä, että onko se nyt jotenkin vähän liian voimakas kielikuva sanoa, että he niin kuin hyökkäs sun kimppuun. Joo, mutta, en mä tiedä, siis miksi muuksi niin, voisi kutsua. Niin sanotaan, että siinä käy niin kuin aika monennäköisiä tuntemuksia, aika monennäköisiä ajatuksia mielessä, että sun pitää tällaisessa tilanteessa niin kuin puolustaa sun omaa maatas, kun sen maan hallituksen edustajat käy niin kuin tällaista aktiivista tuhoamiskampanjaa sua ja sun perhettä kohtaan. Ja olla vaan hiljaa siinä tilanteessa ja ottaa se vaan vastaan. Ja tämä on siis osittain vieläkin tilanne, että mun pitää edelleenkin tietyissä asioissa miettiä, että mitä mä ylipäänsä voin sanoa. Tämä oli Viides valta -podcast. Kuinka käy jutsemiehen, aamupalalankisen ja demokratiamme? Voittaako vapaa maailma vai pimeyden voimat? Se selviää kenties jo seuraavassa jaksossa. Sitä varten kannattaakin nyt laittaa Viides valta -seurantaan ja tilaukseen iTunesissa tai Spotifyssa. Voitte myös seurata meitä X:ssä, ja jos piditte jaksosta, niin jaa se vaikka ystävälle tai laillisuusvalvojalle. Kannattaa pysyä kuulolla, niin pysyy supakin ensi kertaan.